Päivää. Päivä. No niin. Mitäs läksit niin? Kikkelis kokkelis vaan. Mikä vaivaa? Mulla on semmonen närästys. Ihan jatkuvasti. Niin. No niin. Semmoista se on. Sulla on mun luonne, sitä minä varastan. Joo, ja mä oon koittanut siihen kaikkiin näitä närästyslääkkeitä, mutta ei ne oikein tunnu auttavan, se vaan niinku pahenee. Että... Niin, ei auta. Minä oon lääkäri. No niin, mut kyllä siihen lääke löytyy. Lasi vettä. Kikkelis kokkelis vaan. Näkemiin! Nähdään. Kiitos. Kiitos! Kyllä se heti niinku helpottaisi. Muipueen ja lierihattu, niin. Kikkelis kokkelis vaan. Puhelu teille, tohtori Hartikainen. Haloja, tohtori Hartikainen. Joo, kyllä me. Ilman muuta se on hoidettava. Joo, kiitos. Minä olen lääkäri, niin. Hieno homma. Joo.